kesä loppuu kaunista iltaa tässä Lahdessa. On ilolla vieressä. Ja Nordic Wind and Patient Organization, niin kuin mä sanoin, on semmoinen organisaatio, joka auttaa kansainvälisen kisoissa maahan edustajia. Ja me valitaan jopa 70 vuotta me ollaan tehty yhteistyötä Suomen kanssa, Viron, Latvian, Puolan. Ja me tytöt on tosi kauniit maailmassa. Ja ei ole vielä kruunaa tullut, ei mut yksi kruuna on vuonna 2017 Miss Tampere voittaja. Hän oli myös Miss Suomen top 10. Joo, hän Iris oli hänen nimi ja hän on ensimmäinen perintöprinsessa kisassa Face of Beauty International 2017 ja se oli Intiassa. Joo, että yksi kruunu on Suomessa just meidän kautta tullut maailman finaalissa. Joo, ja nyt on mulla ilo tehdä yhteistyötä Miss Lahti-organisaation kanssa tänä vuonna, että me olemme tehneet ensimmäinen askel, että laita vuoden voittaja Lahden vuoden voittaja kansainvälisen kisan. Ja sen kansainvälisen kisan nimi on Miss Team Eco International. Ja se kisa on myös maailman top, no sanotaanko 20 maailman kisassa. Ja Team Eco-teema on se ihan järkevä ja tärkeä, koska joka tyttö, joka edustaa maa, hän pitäisi tehdä oma Eco-projekti ja tutustua se maailma. Sieltä sinne kisan tulee melkein 60 tyttöä koko maailmasta ja se kisa pidetään Egyptissä. Kahdessa on finaali ja myös ecodress, että tyttö pitäisi siis valmiita oman designerin kanssa semmoinen eco-iltapuku ja se on erikseen vuoro myös. Että on semmoiset perusvuorot, niin kuin tutustusvuoro ja sitten kansapukun vuoro, bikinivuoro tietysti ja sitten on nyt ecodress-vuoro tietysti ja finaali on niinku etiketti ja on iltapuku pukussa ja kruunuta myös. Sitten joo, mä kerron, että mä oon just ilo tehdä ensimmäinen semmoinen askel Miss Lahden organisaation kanssa. Ja mä tänään siis kruunutan Miss Eco Team Finland 2024. Sara Ryynäsen. Hän on toinen perintöprinsessa 22 vuodesta maailmasta. Hän on myös Anian neito vuodelta 23. Hän on tullut avustamaan. Ja seuraavaksi pyydämme lavalle Sanni Salosen. On Miss Lahti vuosimallia 22. Ja seuraavaksi pidämme puhetta. Ennen kuin painetaan kruunu päähän, niin kysytään tässä kohtaa. Sanni, tulee sellainen juttu, että osaatko sinulle suunnitelman kysymyksen? Joo. What is the meaning of life? Ei. Thank you.
I feel amazing. Ja täällä on nuorempiakin, vastataan ihan suomeksi. Et tuntuu ihan superhyvältä lähteä tuonne Egyptiin edustaa Suomea ja aion kyllä tuoda pokaaliin kotiin. Ja olen kyllä tosi tosi kiitollinen etenkin Pirrelle ja koko Lahden porukalle, että niin kun on mahdollista lähteä tekemään tämmöinen juttu. Et pari vuotta sitten olin tuolla toisella puolella ja voitin saman kilpailun. Ja nyt mä oon lähdössä Egyptiin, että nämä tytöt, ketä nyt täällä on, niin oikeasti on niin kuin mahdollista Lahdestakin, vaikka kaikki ei sitä aina uskoisi, niin lähtee niin kuin kansainvälisiin kilpailuihin. Ja on kyllä tosi otettu siitä, että mut sinne pistetään. Ja odotan kyllä innolla lokakuuta, että mä sinne lähden. Dear ladies and gentlemen, I'm glad to tell you that Miss Eko D. Pilan 2024 is Sunny! Kenestä tulee Miss Lahti 2024? Pysykää mukaan.